No niin, fitnesskisan toiseksi tullut Terhi Partanen, onneksi olkoon paljon. Mikä fiilis kisan jälkeen? Kiitos, siis erittäin hyvä ja sanotaan näin, että tätä lähdettiin hakemaan ja on silti toki yllättynyt, että näin hyvä sijoitus tuli. Että tosi hyvä fiilis kaiken kaikkiaan, että nyt on taas puolen vuoden urakko ohi. Sä kisasit aikaisemmin vuonna 2008. Miten tämä kisaprojekti erosi siitä edellisestä? Todella paljon. Että sanotaan, että viime dietti oli huomattavasti kaiken kaikkiaan paljon rankempi ja nyt tuli niin kuin monipuolisempi dietti muutenkin. Ja mistä tämä johtuu? Siis oikeastaan ehkä osittain valmentajan vaihdoksesta ja sitten toki niin kuin omista toiveista myöskin. Että mitä itse toivon, niin kuin, että millä tavalla niin kuin haluaa, että dietti etenee ja ties sen, niin etukäteen osas vähän miettiä, että miten tähän lähdetään. Joo. Millä lailla sä oot lähtenyt tätä vaparia rakentaa tällä kertaa? Millainen projekti se oli? No, vapari lähti oikeastaan ihan siitä, että lähdin vähän fiilistelemään biisejä, että mikä biisi tuntuisi niin kuin omalta. Ja päädyin ensin Destination Calabria, mikä oli sitten loppupeleissä vaan pieni pätkä keskellä vaparia. Ja sitten kuulin itse asiassa, on Eliksiassa töissä, niin siellä spinning-tunnilla tämän toisen biisin. Ja mä totesin, että hitto, että tässä iskee joku ja näin. Ja sitten lähdin niin kuin siihen rakentaa sitä. Ja Maria Metsin kanssa nyt rakennetusta vaparia sitten pikkuhiljaa niin kuin tuossa niin kuin kesästä eteenpäin suurin piirtein. Aiottuko sulla kunto sitten ihan hyvin? Sä sait kaikki viimeistelyt hoidettua tällä viikolla Joo, siis kunto ajettu tosi loistavasti, että kaiken kaikkiaan niin kun sain valmentajilta, eli Halosen Matilta ja Mentula Jarilta tosi hyvät ohjeet ja mä olin hirmu tyytyväinen niin kun siihen, että oli niin selkeät ja tarkat ohjeet, että pystyi noudattaa niitä ja se meni hyvin. Mihin Terhi tästä jatketaan? Hämärästi ajatuksena ehkä 2011 tuolla sitten jossain vaiheessa, mutta me ollaan sitten samalla lavalla varmaan. Niin, ei sitä tiedä, niin. Toivottavasti siitä ollaan puhuttu kyllä, mutta niin, että sanotaan näin, että ei vielä tiedä toki, että nyt vietetään hetki sitä, että massaa pitää saada toki kroppaan lisää vielä paljon, että lihasta puuttuu toki. Niin sitä nyt tässä ensi vuosi tahkotaan ja sitten kun fiilis alkaa olla kohdillaan, niin sitten voi lähteä, että katsotaan nytte. Ei muuta kuin onnea vielä kerran, tsemppii syksyyn. Kiitoksia. Kiitoksia.